Ryynit suossa. Pienin silmukun. Na. Yhden. Ja yhden. Ja valtataistelua, murhia, sotia, väkivalta, siis tää on ihanaa. Kesäiseltä eikä muutenkaan mukaka. Just. Täydellisestä. No en minä sun. Mulle kelpais. Homoseksuaali. Eihän tässä nyt mitään homoja ja poliitikkoja ja periä ole. Tämä on enemmän sellainen fanta poliise sheri. Tyttärelle nikö? Jään, vaikka mielessä biologisessa. Oi hyvät hyssyket. Peto. Pedoista parhain. Kettua. No hän on täysin idiootti. Ja niiden kaikkien pitäisi tappaa mut. Jos he kerran ovat pitkukissanoja. Ohjaa nyt hyvä mies. Avaas toi takalista. Ken muodot jo ryhtyy se. Viipä. Kestäkö piniskaisuutta ja myrkkytatti pois. Tatti. Tule rakkaani. Paatkaamme paskaan. Tule rakas. Rakas. Voi lasse elämäni suurin. Homoja.